Kiitos Johanna. Aspassa myös kehitetään, mutta mitä? Siitä meille kertoo Aspa-säätiön kehittämissuunnittelija Päivi Huskonen. Ja Päivin jälkeen ääneen pääsevät Aspa-säätiön suunnittelija Milla Ilonen ja vertaisarvioitsijat Anni Mannelin ja Kai Lehtinen. Mutta ensin Päivi Huskonen, ole hyvä. Hyvää päivää minunkin puolesta kaikille. On mukava olla täällä viettämässä juhlapäivää teidän kanssa. Kuuluuko mun ääni tästä? Joo. Joo, mulle on annettu tällainen otsikko. Asukkaat ja virkamiehet kehittävät asumispajoissa tulevaisuuden ratkaisuja. Ja mä aion kertoa teille vähän tarveprojekteista, joita on Aspassa toteutettu jo useamman vuoden ajan. Ensin kerron vähän siitä, että mikä on näiden tarveprojektien tavoite, mihin me niillä pyritään, sitten miten niitä toteutetaan ja sitten vähän kerron niistä tuloksista ja niistä ajatuksista, mitä näistä projekteista on vuosien varrella noussut. Eli tarveprojektien tavoitteena ja tarkoituksena on se, että asuminen ja asumisen palvelut saadaan vastaamaan asukkaiden tarpeisiin. Juuri sitä, mitä Johanna äsken tuossa kertoi. Eli on niitä sellaisia asukkaiden tarpeen mukaisia palveluja saatavilla siellä omassa kotikunnassa ja lähiyhteisössä. Toinen tavoite on se, että asukas voi asua omassa kodissa, tavallisella asuinalueella ja yksilöllisesti järjestettyjen palvelujen turvin. Ja tämähän on sellainen ajatus, mikä on meillä niin kuin Aspassa kantava tavoite ja pyrkimys. Sitten kolmas tämmöinen tärkeä ulottuvuus tarveprojekteissa on se, että me halutaan niiden avulla mahdollistaa asukkaiden, vammaisten ihmisten ja mielenterveyspalvelujen käyttäjien osallistuminen siihen palvelujen suunnitteluun ja kehittämiseen. Että pääsisi ihan sinne niihin pöytiin, missä tehdään suunnitelmia, tämmöisiä pitkän tähtäimen asumiseen liittyviä suunnitelmia, keskustelemaan yhdessä viranomaisten ja luottamushenkilöiden kanssa siitä, että minkälaista asumista on tarjolla ja minkälaisia palveluita tarvitaan. Ja kaiken tämän takana on sellainen, tämä ei ole ihan niin kuin hatusta vedetty asia, että miksi me tätä tehdään. Nykyinen lainsäädäntö jo aika lailla olettaa ja edellyttää sitä, että palvelun käyttäjät voi osallistua jo siinä suunnitteluvaiheessa. Sitten on olemassa erilaisia asumisen laatusuosituksia ja asumisohjelmia, joiden tavoitteita me näillä tarveprojekteilla myöskin ajetaan. Ja sitten tietysti meidän Aspan asumisen mallit, jotka tuli jo tuossa videolla esille. Eli hajautetun asumisen malli ja kahden oven periaate. Ne on täällä taustalla. Tarveprojekteja on toteutettu 29 ja mielenterveyskuntoutujien. Ja tuo aikaväli tosiaan on vuodesta 2007 alkaen. Ja mielenterveyskuntoutujien kanssa on tehty 6 projektia ja sitten kehitysvammaisten ihmisten kanssa 21. Ja tämä kehitysvammaisten ihmisten tarveprojektien suuri määrä johtuu siitä, että laitospalveluja puretaan tai laitosasumista puretaan. Ja KEHAS-ohjelma ja tämä laitosasumisen purkuprosessi on tuonut sitten sinne kuntiin tarpeita siihen, että halutaan kehitysvammaisten ihmisten asumisen järjestelyjä miettiä ja pohtia. Osallistuja aina kussakin projektissa on ollut noin 30. Ja me toteutetaan nämä aina yhteistyössä paikallisen vammais- tai mielenterveysjärjestön kanssa ja kuntien kanssa ja sitten rahisrahoituksella. Ja näiden järjestöjen mukanaolo on meille myös tuon rahisrahoituksen takia erittäin olennainen juttu. Me halutaan saada se kunta ja järjestöt yhteisen pöydän ääreen asumisen palvelujen kehittämisessä. No, sitten myös seurataan. Eli kaikki nämä yksittäisten projektien raportit on julkaistu Aspa-kartoituksia sarjassa ja ne löytyy sieltä Aspan nettisivuilta. Osa niistä, kaikkein vanhimmat ei löydy, koska niitä ei ole sähköiseen muotoon laitettu, mutta että nyt viime vuosilta löytyy suurin osa. Sitten me ollaan tehty 2 tuollaista
isompaa vaikutusten arviointia. Eli on arvioitu vuosina 2007-2009 toteutetut projektit ja sitten 2010-2014. Et se ilmestyi maaliskuussa tänä vuonna. Siinä me ollaan oltu yhteydessä meidän yhteistyökumppaneihin siellä paikkakunnille ja kysytty heiltä tiettyjä näihin vaikuttavuuteen liittyviä asioita ja sitten raportoitumme noissa seurannoissa. No sitten tästä toteutuksesta vielä sen verran, että me ollaan niin kuin muutettu konseptia. Me ollaan muutettu tätä toimintakonseptia meidän kumppaneilta saatujen palautteiden perusteella sillä tavalla, että me ollaan siirrytty siitä, että me kerättäisiin pelkästään tietoa ja sitten raportoitaisiin se, niin siihen, että me käynnistetään se kehittämisprosessi jo sen projektin aika ja työstetään sitten niitä asumisen kehittämisen tavoitteita jo siinä projektin aikana. Ja me tehdään tämmöistä yhteiskehittämistä asumispajoissa. Tämä yhteiskehittäminen on semmoinen hieno tämän päivän trendisana, mutta että siinä ei ole oikeastaan sen kummemmasta asiasta kysymys kuin, että me kootaan saman pöydän ääreen kaikki ne ihmiset, joita asia koskee, tai kaikki ne tahot, joita asia koskee. Sitten me pistetään ne asiat, mitä itse kenenkin tahon mielestä on asumisen kehittämisessä olennaista, niin tuommoiseen myllyyn. Siellä on niitä tarpeita, siellä on sitä palvelurakennetta, siellä on resurssit. Ja sitten me noissa asumisen pajoissa käsitellään näitä asioita. Ja aina jokaisesta pajasta viedään sitten terveiset seuraavaan pajaan niin, että se prosessi ikään kuin rikastuttaa itse itseään tuossa matkan varrella. Ja sitten summa summarum tämän kaiken tuloksena syntyy sen porukan yhteinen hyvän asumisen tulevaisuuden kuva, johon me sitten tuolla viimeisessä asumispajassa myöskin työstetään niitä toimenpidesuosituksia ja toimenpidesuunnitelmia siitä, että miten ne sitten käytännössä tehdään ne asiat siellä paikalla. No sitten mulla on tässä muutamia noita palvelunkäyttäjien pajoista nousseita palveluihin liittyviä toiveita ja tarpeita. Ja kuten huomaatte, mä oon eritellyt ne tuohon sillä tavalla, että siinä on vuodelta 2007-2009 ja sitten on 2010 ja 2015. Ja siellähän on tosi paljon samoja. Mutta se, mikä siellä on eriä, niin on nähtävissä, että tässä niin kuin viime vuosina on korostunut tämmöinen palvelunkäyttäjien oma halu oppia riskien hallinnan taitoja ja saada tällaista itsenäisen elämän tukea, niitä omaan kotiin tulevia yksilöllisiä palveluita, myös yöllä tarvittaessa. Eli halutaan, että jos ihmisellä on hyvin tämmöinen intensiivinen palvelutarve, niin hän ei välttämättä sen takia halua sinne ryhmäkotiin, vaan haluaa asua omassa kodissa ja saada sitä palvelua sinne omaan kotiin. Sitten toiseksi viimeinen rivi tuolla alhaalla, kun siellä edellisellä rivillä viimeinen on mielekästä päivä- ja työtoimintaa ja vapaa-aikaa, niin viime vuosina on selvästi korostunut se, että ihmiset ei enää halua sitä mielekästä päivä- ja työtoimintaa, vaan ne haluaa palkkatyötä. Eli toivoisivat voivansa tehdä sellaista työtä, josta saa palkkaa. Ja työhän ei sinänsä niin kuin asumiseen suoraan liity, mutta että se on kuitenkin semmoinen asia, mikä tulee näkyväksi siellä esimerkiksi asumispalveluissa, kun ihmisten toive saada tehdä työtä. Ja tulee varmaan asumispalvelutyöntekijöille semmoisia paineita, että pitäisi voida jotenkin auttaa ihmisiä siinä, että he pääsevät myös tällä työ- ja opiskelusaralla eteenpäin elämässä. No tuossa on sitten vielä lisää niitä ihan siihen asumiseen liittyviä toiveita. Ja tuossa oikeastaan olennaista on se, että halutaan se oma oikea koti, ihan tavallinen koti, joka on oman itsen näköinen ja jossa on tämmöiset niin kuin oikeaan kotiin liittyvät fyysiset asiat. Et siellä on esimerkiksi se oma kylpyhuone tai oma vessa. Se on mun mielestä aika sillain pysäyttävää, että tänä päivänä vielä ihan oikeasti voi olla niin kuin vammaiselle henkilölle unelmatason asia se, että hänellä olisi oma vessa.
No sitten toinen puoli on tämä tämmöinen asumiseen liittyvä ikään kuin, niin kuin henkinen puoli. Ja siitä meidän näissä tarveprojekteissa ihmiset on ilmaissut, että he haluaa siltä kodilta, että se on heidän omaa tilaa. Että siellä on yksityisyyttä ja että se on omassa hallinnassa. Että sitä elämää siellä kodissa niin kuin hallitsee se oma rytmi ja oma elämän tavoitteet, eikä välttämättä niin kuin jotkut tällaiset vaikkapa asumisyksikön työkäytäntöihin liittyvät rytmit. Ja siellä on sitten monenlaisia tuollaisia yksityiskohtia, mitä toivotaan, että siellä omassa kodissa voisi toteutua. Esimerkiksi parisuhde nousee ihan toistuvasti esille ja toivotaan, että voisi asua yhdessä kumppanin kanssa. No mitäs sitten omaiset ja työntekijät? Näissä ryhmissä keskustellaan tosi paljon turvallisuudesta. Ja siitä, että miten minimoidaan asumiseen liittyvät riskit. Miten ne minimoidaan tai miten ne jopa eliminoidaan. Sitten siellä puhutaan esteettömyydestä. Ja hyvin vahva toive, mikä sieltä niin kuin nousee, niin on se, että ihmisillä olisi saatavissa ympärivuorokautinen läsnä oleva tuki. Ja myös siinä tapauksessa, vaikka se ihminen ei välttämättä toimintakykynsä puolesta sitä tarvitsisi, mutta toivotaan siitä huolimatta, että sitä olisi saatavilla. Ja sitten ryhmäasuminen on se, mitä niin kuin aika paljon kuitenkin vielä niin kuin varsinkin vanhemmat toivoo. Siinä ajatellaan sitä, että ryhmäasumisen kautta toteutuu vertaisuus ja että se on ratkaisu yksinäisyyden ongelmaan. Ja sitten tähän niin kuin tukiasumiseen, niin siihen liittyy sellaisia ajatuksia, että ollaan huolissaan siitä, että syrjäytyykö se mun omainen sinne omaan asuntoon. Ja että saako se sinne riittävästi niitä palveluita. No sitten viranomaisten ja päättäjien näkökulmassa, kuinka ollakaan, siitä muodostuu tämmöinen hallintohimmeli, mitä siellä tarkastellaan. Eli tämä on asumisen palvelujen nelikenttä, ja se on tuon meidän kehittämispäällikkö Raija Mansikkamäen tämmöinen kehittelemä viitekehys. Ja me siellä viranomais- ja päättäjäpajassa tehdään niin, että me asetellaan sen kunnan palvelut tuolle nelikentälle. Eli me ihan sitten laitetaan sinne postit-lapuilla, että meillä on 24/7 ryhmäkoti, sitten meillä on mahdollisesti asuntola, sitten meillä on näitä ja näitä avopalveluita. Ja sitten keskustellaan siitä, että missä eniten on palvelua. Tässähän on niin, että tuo yläosa on sitä sellaista raskaan tuen aluetta ja alaosa on sitä kevyemmän tuen aluetta. Ja tuo oikea yläkulma tuolla niin on sitten se kaikista kaikkein tuetuin asumisen muoto ja se on se 24/7 ryhmäkoti. Ja mä oon nyt tähän laittanut sitten näkyviin yhden tarveprojektin eurot, ihan luvalla olen ne siihen laittanut. Ja tää on kuitenkin niinku semmonen, tää ei koske vaan sitä yhtä kuntaa, vaan että tää koskee myös niinku laajemmin jotenkin tää painotus muita kuntia myös, tai aika monia kuntia. Eli ryhmäasumiseen käytetään paljon resursseja. Ja toisaalta se on myös, siitä myös koituu kuluja kaikkein eniten. Kun taas sitten tuonne avopalveluihin käytetään huomattavasti vähemmän resursseja. Joo. Niin, että onko noin vuosikulut vai kuukausi? Vuosikulut. Joo, eli painotus on tämä. Eli avopalveluihin resurssoidaan huomattavasti vähemmän kuin näihin tällaisiin raskaan sarjan niin kuin ryhmäasumispalveluihin. Ja tämähän muodostuu sitten niin kuin sellaiseksi tietyssä mielessä niin kuin kohtalon kysymykseksi siinä vaiheessa, kun tulee se tilanne, että ihmisten pitää muuttaa tuolta omakotipuolelta johonkin. Niin automaattisesti he muuttaa tänne raskaisiin palveluihin siinä tapauksessa, kun ei ole muuta tarjolla. Kun se ainoa asumismuoto on mahdollisesti se ryhmäkoti. Ja siinä ei sitten niin kuin tavallaan voida katsoa sitä, että onko sillä ihmisellä toimintakykyä, olisiko hänellä mahdollista asua siellä avopalveluissa,
koska on pakko mennä, kun ei ole muuta vaihtoehtoa, tai sitten, että ei ole sitä riittävän intensiivistä tukea sinne kotiin. Ja mä väitän, en ole siitä kyllä vielä mitään laskelmia tehnyt, mutta että niitäkin toivottavasti jossain vaiheessa saadaan, että se intensiivinen tuki omaan kotiin on kuitenkin kaikesta huolimatta edullisempaa kuin tämmöinen raskaan sarjan niin kuin ryhmäasuminen tai laitosmuotoinen asuminen. No sitten kun tämä mylly on pyörinyt ja sitten kun me ollaan siinä pisteessä, että näitä asioita on käsitelty sieltä tarpeiden ja eurojen ja rakenteen näkökulmasta, niin sitten me työstetään sitä hyvän asumisen ja palveluiden tulevaisuuden kuvaa. Ja sieltä on noussut tämmöisiä teemoja, että mitä siihen liittyy siihen hyvään asumiseen. Ja oikeastaan tämmöinen ykkösteema on se, että asukkaat voi itse valita, missä ja kenen kanssa asuu. Ja sehän tarkoittaa sitten toimenpidetasolla sitä, että pitää olla riittävästi niitä asuntoja ja erilaisia asumismuotoja. Sitten sen asumisen pitää joustaa ja palvelujen pitää joustaa elämäntilanteen mukaisesti. Pitää olla mahdollisuus myös muuttaa, että sen ei sen ensimmäisen ratkaisun tarvitse olla lopullinen. Mutta se on tärkeää tässä huomioida, että se, että ihmisen palvelujen tarve lisääntyy, niin se ei saisi johtaa siihen muuttoon, vaan että se pitäisi tulla sieltä niin kuin elämäntilanteen muutoksen myötä. Sitten tämmöinen nousee esille, kun me ollaan aika paljon tuolla niin kuin maakunnissa ja pienissä kunnissa tehty näitä, niin sitten toivotaan, että myöskin siellä taajamilla ja kylillä olisi tarjolla sitä asumista ja asumisen palvelua. No sitten toinen tuommoinen teema on se, että palvelut tukee asukkaan osallisuutta ja itsenäistä elämää. Ja siinä aika voimakkaasti tulee esille semmoinen ajatus, että asumisen palveluita toivotaan tällaista kokonaisvaltaista tukea. Ja ulos elämään, eli ei niin kuin sinne asumiseen niin kuin pelkästään liittyvää, vaan sitä, että ihmisiä tuetaan niin kuin pääsemään pois kotoa, harrastaan, osallistumaan ja opiskelemaan ja sinne vaikka töihin. Sitten on tämä asumistaitojen ja riskien hallinnan valmennus, mikä on tärkeä asia. Ja asukkaiden ohjaus ja tuki yleisten palvelujen käyttöön. Tästä me aika useasti puhutaan, että paljon on sellaisia palveluja kunnissa, kansalaisopistoilla, nuorisopuolella, erilaisia palveluja, mitä niin kuin ihmisten pitäisi käyttää. Eikä aina olla sitä, että on niin kuin erityispalvelut erityisihmisille. Sitten vapaaehtoistoiminnan ja vertaistuen kehittäminen on oma tämmöinen painopistealueensa ja kehitettävä asia. Sitten viimeisenä on, että palvelut on laadukkaita ja kustannukset hallinnassa. Ja siihen liittyy tämä ajatus siitä, että kun projekti päättyy, niin sitten me toivotaan, että se yhteiskehittäminen jatkuu ja me ikään kuin tämän projektin kautta on voitu antaa sinne kuntaan työkalu siihen, että miten sitä voidaan edelleen tehdä. Ja sitten me suositellaan sitä, että tehdään tämmöistä jatkuvaa arviointia ja kerätään asukkailta palautetta, työstetään sitä heidän kanssa yhdessä ja kehitetään niitä palveluita sen perusteella. Sitten on tämä, mistä jo oli puhettakin, että avopalveluja tulisi kehittää niin, että myös paljon tukea tarvitsevat ihmiset voisivat asua siellä omassa kodissaan. Mikä sitten edellyttää hallintorajat ylittävää yhteistyötä, koska toi mahdollistuu sillä lailla, että yhdistellään erilaisia olemassa olevia palveluja että siellä kunnassa, eikä katsota sitä, että tämä on nyt meidän yksikön toimintaa ja tämä on meidän hallintokunnan toimintaa ja me ei voida näitä ristiin tehdä. Sitten on oma lukunsa tämä tämmöinen 24/7 yksiköiden laitosmaisten käytäntöjen purku. Et kun aika useasti puhutaan siitä, että myöskin sitä ryhmäasumista tarvitaan ja intensiivisen tuen ryhmäasumista sitä tullaan aina tarvitsemaan ja näin varmaan on, niin silloin pitäisi siitä pyrkiä niin kuin tekemään niin kuin sitä, että se olisi myöskin ihmisille koti, eikä sitä kodin omaista, niin kuin täällä joku jo totesikin. Sitten mä otan tähän loppuun meidän Mäntsälän tarveprojektissa. Siellä palvelun käyttäjien pajassa tekivät asumisen julkilausuman,
Ja se ei ole kokonaisuudessaan tässä, se löytyy sieltä ASPAn nettisivuilta. Mutta mä otin siihen osan, joka mun mielestä sopii hyvin tähän meidän päivään ja se sopii tähän niin kuin nyt tänä päivänä käsillä olevaan teemaan. Ja mä toivoisin, että tämä jotenkin niin kuin tämän julkilausuman sanoma tulisi huomioitua kaikenlaisessa asumisen kehittämisessä ja sitten etenkin tässä sote-kuviossa, mikä nyt on meneillään. Mä oon kuullut, että soten tehtävä on parantaa palveluja, asiakkaan saamia palveluja ja että sen tehtävä on tehostaa niitä palveluja. Ja jotenkin mä ajattelen, että tämä voisi olla siellä niin kuin mielen päällä, kun niitä tehdään niitä suunnitelmia. Eli jokaisen tulee saada päättää siitä, kenen kanssa asuu, ketä voi kutsua kotiinsa vierailulle, haluaako pitää ja hoitaa lemmikkiä. Tarvitsemme yksilöllisesti järjestettyjä palveluja, jotka auttavat jokaista pärjäämään arjessa. Tarvitsemme tukea myös kodin ulkopuolella, että voimme osallistua ja harrastaa. Mäntsälässä 16.2.2015 Mäntsälän ja Pornaisten tarveprojektin asumisen työpajan osallistuja. Näihin sanoihin. Kiitos.